Tässä on Aki Artikainen Hämeenlinnasta, hei. Hei. Onko teillä antaa tietoa tai vihjettä sellaisesta asiasta, että jos on käynyt näin, että on avattu tämmöisiä suojattuja tai salattuja yhteyksiä kansalaisiin päin, niin onko joku paikka Pääesikunnassa tai muualla, josta tätä asiaa voisi tiedustella? Miten nämä suojatut yhteydet, ilman lupaa avatut suojatut yhteydet saisi suljettua? Otetaan pikku hetki. Multa tästä ei löytynyt ketään tollasella asialla, että voisi olla toi Suomen edellisverkot oikea paikka kysellä sitten noita yhteyksiä. Hieno juttu. Se itse asiassa tällä kertaa riittääkin tiedoksi. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Kuulemiin.